Tämän kartanon suojissa elävät Lindströmit. He ovat kauniita ja menestyviä, koska he osaavat tuhlata. Perhettä johtaa Roger. Tähän ei köyhät pysty. Jota tukee vaimonsa Birgit. Paikalla ollaan. Lapsista kallein on Kristalli, jolle isä osti poplaulajan uran. Mä oon Stara. Olet minulle todella kallis ja hyvä niin. Kaikkia ovia ei isäkään saanut aukeamaan. Ne sanoo mulle ei-sanan. Tosis pukee. Tässä heidän huoleton poikansa Herbert. Onko jo päiväaika? He ovat rikkaita ja järjettömiä. He ovat Lindströmit. Meille kaikille muille. Saunalahti.fi. Säästöä joka sekunti.